No niin, arvoisat pyrintäläiset, kuuluuko ääni kaikkialle? Oikein paljon tervetuloa näin runsaslukuisasti tänne Varalan urheiluopistoon, Pyrinnön, Pihlajalinnan ja Tampereen urheiluakatemian yhteiseen nuorten urheilijan iltaan. Tämä on ensimmäinen kerta, kun me tehdään pitkään aikaan jaostojen välistä yhteistyötä ja mahtavaa, miten laajasti tämä tilaisuus tavoittaa ja selvästi kiinnostaa koko seuran 14-17 sarjan urheilijoita ja heidän vanhempiaan ja valmentajia. Lisäksi tämä tilaisuus tullaan striimaan, live-linkkiä, mutta on sitten katsottavina tuolla Pyrinnön sosiaalisen median kanavilla. Meillä on tänään mielenkiintoisia puheenvuoroja ja mennään pikemmitin asiaan. Pihlajalinnan urheiluklinikan vastaava lääkäri Petteri Kousa tulee antaa ensimmäisenä tervehdys. Kiitoksia ja omasta puolestani erittäin lämpimästi tervetuloa tänne tilaisuuteen. Ja mun nimi on tosiaan Petteri Kousa ja vastaan Pihlajalinnan Koskiklinikassa urheilijoiden terveydenhuollosta ja tämän illan ohjelmasta sen verran, että meidän jalkaterä-kirurgi Heidi Haapasalo, joka on entinen huippu-urheilija, puhuu sitten tyypillisistä kasvojen rasitusvammoista ja voiko niitä ennaltaehkäistä ja varmaan siitäkin, että miten niitä sitten voi ennaltaehkäistä. Sitten Varalan puolesta ja urheiluakatemian puolesta on sitten Hansu puhumassa, Hanli Hiroskorpi, nuoren urheilijan kokonaistilanteesta ja kuinka sitä sitten urheiluakatemia voi tukea ja millä tavalla me voidaan sitä tukea yhdessä. Sitten tulee vielä Sami Toiviainen, joka on sekä huippuvalmentaja että perheen isä ja urheilijan isä, niin tulee sitten puhumaan valmennuksen näkökulmasta. Ja sitten vielä tilaisuuden lopuksi, niin Lehtosen Maikku tulee kertoa, että miten sitten meihin saa yhteyttä ja miten sitten jos, toivottavasti ei kovinkaan usein, mutta jos tulee sitten tarve sitten hakeutuu meidän apuun, niin miten ottaa sitten yhteyttä. Mä oon itse asiassa tässä vaiheessa vielä esitellä meidän niin sanotut Pyrinnön vastuulääkärit ja fyssarit. Et tuolta kun mennään niin kuin järjestyksessä, niin siellä on Härkösen Kati, on varmaan Pyrinnön korispeleissä likipitään kaikissa paikalla. Ja sitten on Lehtosen Maikku, meidän vastuusairaanhoitaja, joka sitten koordinoi näitä arjen askareita sillä tavalla, että kaikki pääsee oikealle paikalle hoitoon. Sitten on Haapasalon Heidi. Heidi on pitkäaikainen pyrintöläinen ja suunnistanut kilpaa vuosikaudet ja todellinen niin kuin vahvistus meidän porukkaan. Sitten on Linnan Vesa. Ja Linnan Vesa vastaa Pihlajalinnassa fysioterapiasta. Ei pelkästään täällä Pirkanmaalla, vaan ihan tässä koko valtakunnassa. Sitten meillä on Nilkun Erkki, on sitten fysioterapeutti vahvistamassa tätä meidän tiimiä. Ja siellä takana taitaa olla Pyrinnön värisissä housuissa Väisäsen Jonne, jolla on myös sitten pitkä tausta urheilulääkärinä, eri urheiluseurojen lääkärinä. Tällä hetkellä muun muassa mitalia voittaneen Ilves jalkapallon lääkäri, eikö näin ole? Onkohan täällä muita sitten? Piipon Topion, ei taida olla paikalla, on meidän yksi Pyrinnön vastuulääkäri. Ja sitten Sillanpään Petri on ortopedipolvikirurgi,
erityisesti nuorten polvivaivoihin erikoistunut ortopedi on sitten vielä yksi lääkäri, hän ei ikävä kyllä paikalla, on työmatkalla Saksassa. Mutta pitemmittä puheitta, lämpimästi tervetuloa ja toivottavasti viihdytte ja toivottavasti opitte. Ja antaisin oikeastaan puheenvuoron Heidille, ole hyvä. Niin, jumppamikki päähän. Katsotaan, kestääkö mun ääni. Ne, jotka mut tuntee, niin mulla ei ole ihan näin möreä ääni yleensä. Olen pitänyt tänään jo vastaanoton ja puhelintunnin, niin ihan hyvin meni. Tosiaan kiitos kaikille, kun olette tullut. Kun me suunniteltiin tätä iltaa, niin ajateltiin, että no, jos 50 henkeä tulisi, niin olisi ihan mukava, mutta teitä on varmaan, mitä Elisa sanoi, 220. Vaikka mä tiedän, että kaikki koripalloilijat Elisa on käskenyt tänne pakosta. Mut mennään asiaan. Toivottavasti tämä ei ole liian vaikeaa, en usko. Mä oon käynyt ainakin suunnistajajunnuille puhumassa vähän samoista asioista. Nämä vaivat on semmoisia, joita teillä aika monella täällä istuvalla on ollut. Mä pidin tänään vastaanottoa, niin puolet sieltä huoneesta lähti, että me nähdään illalla. Mutta no niin, ei tule mun puheet sitten ihan turhaa. Eli mä oon tosiaan ortopedi- ja liikuntalääketieteen erikoislääkäri. Mulla on virka taustissa, mutta ainakin tuosta vuodenvaihteen jälkeen niin rupean vähän jakamaan töitäni. Eli olen tuossa Pihlajalinnan sporttiklinikalla paria päivää ja oon luvannut olla vähän semmoinen poliisi siihen suuntaan, että pyrintöläisten asiat tulee hoidettua. Koska mä oon pitkän linjan pyrintöläinen, nykyisin tämmöinen veteraani kuntourheilija, mutta mä laitoin tuohon vähän titteleitä, että mun natsat vähän nousis nuorison silmissä. Eli junnuna mä oon harrastanut noita lajeja, mitä tuossa on, niin ihan kilpaa. Mä olin niin onnekas, että mä asuin niin pienellä paikkakunnalla, että siellä ei ollut paljon junnuja, joten me pelattiin koripalloa ja lentopalloa sarjassa samalla joukkueella. Harjoitukset oli peräkkäin, koutsi vaihtuvaan siinä välissä ja se oli tosi mukavaa. Sitten mä oon ollut aika kilpailuhenkinen, eli aikoin mä jonkun lajin löytänyt, niin aina on pitänyt päästä kisoihin. Ja sitten toi suunnistus jäi vähän sillä, että mun äiti pakotti mut aina suunnistaa, eli mä osasin suunnistaa, mutta ei se mua ihan hirveästi napannut, mutta kaikki muut lajit jäi ja sitten lukiossa mä huomasin, että ei mulla enää muita lajeja. Ja siinä mä kehityin sitten maajoukkueeseen saakka ja ei ole ollut muuten ihan hirveästi rasitusvammoja. Ehkä tämän illan myötä toi mun historia voi olla, minkä takia niitä ei ole tullut. Et se, että musta ei oikein huippuhuippua tullut, niin johtuu varmaan, että mä oon semmoinen joka paikan häsä. Eli sitten kun olisi pitänyt satsata siihen urheiluun, niin mä tein väitöskirjaa ja opiskelija kävin töissä, joka oli vähän liian iso kakku. Nyt jälkeenpäin, kun ajattelen, niin olisi voinut tehdä toisin. No mutta sitten illan asiaa. Hansu on luvannut kellottaa mut pihalle, katkaista virrat ja sammuttaa valot, kun mä puhun liian pitkään. Eli rasitusvammoja, kaikki me tiedetään, että on erilaisia. Mutta teillä kasvavilla nuorilla ja kasvun päättävillä nuorilla ne on aika eri kuin aikuisilla ja oikeastaan keskittyy kahteen ryhmään, eli tämmöisiin apofysiitteihin, joka kuulostaa vähän oudolta, mutta tämän illan jälkeen tiedätte, mitä ne on. Ja sitten rasitusmurtumia. Voi sanoa, että on valitettavan paljon, mutta toisaalta luu paranee aina, kun vain jaksaa odottaa. Että se on paljon mukavampi vamma kuin joku jännevamma myöhemmällä iällä. Eli noita mä käyn vähän läpi ja sitten, että mitä erityistä teissä kasvuikäisissä on, minkä takia niitä vaivoja ja vammoja vähän väistämättä tulee, mutta ei niistä kannata lannistua. Eli toi maaginen apofyysi on suomeksi kasvulevy, jota on melkein jokaisen jänteen kiinnityskohdassa. Eli mihin iso jänne kiinnittyy, niin siellä on tuommoinen kasvulevy, jossa se jänne on kiinni, missä nuo oli tuolla, ja sitten tämä kasvulevy on tuommoisella rustosella aineella kiinni siinä emoluussa. Ja sitten kasvun myötä se luu kasvaa tuosta kasvulevystä ja sitten pikkuhiljaa luutuu se apofyysi siihen emoluuhun kiinni. Mutta teillä nuorilla se ei ole luutunut ja se on valitettavasti aika heikko lenkki. Eli jos kiskottaisi sitä jännettä, niin se
apofyysi on 5 kertaa heikompi kuin se jänne. Eli jos kasvuikäiselle tulee vamma, niin ei katkee jänne, vaan se apofyysi lentää irti siitä luusta. Se on todella harvinaista, että niin kävisi, mutta joskus voi käydä. Ja noita on tosiaan eri puolella elimistöä, ja se, että milloin ne luutuu kiinni siihen emoluuhun, niin vaihtelee ihan hirveästi, että missä luussa se sattuu olemaan. Kuinka monella täällä on ollut kantapää joskus kipeä? No niin. Ja jos te on siellä kasvuikäisillä, niin kuinka monella on ollut Severin tauti, joka tietää, että on ollut? No niin. Eli se on varmaan yleisin, ihan ylivoimaisesti. Ja nämä menee tällä vähän iän mukaan. Joku käy läpi nämä kaikki apofysiitit kasvunsa aikana, jollekin ei välttämättä tule ollenkaan. Eli se tarkoittaa tuon kantapään luutumistumakkeen kiputilaa. Eli se voi alkaa jo 7-vuotiaana, joillakin se tulee vähän myöhemmin. Hirmu usein se on myös molemmin puolinen. Seuraavaksi yleisin on tämmöinen oskuuslatter. Näillä on kaikilla hieno tämmöinen jonkun äijän nimi, joka on keksinyt. Ne on muuten aina ollut äijiä ennen vanhaa. Eli se tulee sitten kasvun myötä vähän myöhemmin. Eli on tuolla sääriluun yläosassa, minne tämän reisilihaksen vahva jänne kiinnittyy. Ja se sitten kipeytyy. Se ei ole niin usein molemminpuolinen kuin tuo kantapään vaiva. Mulla lukee muuten, että se polvi on yleisin, mutta kyllä mä melkein sanoisin, että tuo kantapää on. Sitten nämä lantion selän alueen apofysiitit ei ole ehkä niin tuttuja. Ja ne voi olla semmoisia, että ne oireilee eikä oikein edes tiedetä, että semmoinen on ollut. Mutta niin kuin tuosta ikähaarukasta näette, niin nämä tulee tosi myöhään. Eli ne lantion ja selkärangan kasvulevyt niin umpeutuu varsin myöhään sen pituuskasvun loppupuolella, tai itse asiassa jo pituuskasvu on loppunut, kun ne vasta sit luutuu ja umpeutuu. Niistä yleisimpiä on tuolla lantion alueella paikat, johon reisilihaksen yläpää kiinnittyy, tai sitten tuolla istuinkyhmyssä, minne noi takareiden vahvat jänteet kiinnittyy. Esimerkiksi aitajuoksija junnulla, jos ei ole koskaan häntäluun jonkunlaista apofysiittiä, tai voimistelijalla, jotka tekee tosi laajoja liikkeitä, spagaateja vähän yli, niin melkein jossain vaiheessa kasvua, jos ei siellä ole ihan niin kuin semmoinen harjoittelua haittaava, niin joskus se ainakin on melkein kipeä. Ja tuossa vaan kuva selkärangan apofyyseistä, että ne on, ei ole oikeastaan missään lihaksen kiinnityspaikalla, vaan selkäranka kasvaa niin kuin tältä nikamien päistä pituutta. Ja toki nekin rasittuessaan voi sitten kipuilla. No, kuinka ne sitten diagnosoidaan? Joskus tuolla vastaanotolla, siellä kun meillä käy niitä niin paljon, niin ne oireet on tyypillisiä, paikka on tyypillinen, ja se kun sitä potilasta sitten siinä tai jotakin teistä tutkii, niin se on niin tyyppipaikassa, että se diagnoosi on niin kuin ihan päivän selvä, ja minkälainen se kipu on ja kuinka se käyttäytyy. Sen takia me kysellään ja utsitaan niin paljon, ja yrittäkää vastata sitten, vaikka se on tyhmää joskus, kun kysellään kaikenlaista. Niin joskus vanhemmat sitten kysyvät, että no eikö sitä kuvata millään. No ei sitä kuvata, kun ei se röntgenkuvassa näy. Ja sitten se magneetti on vähän turha, koska se hoito on kuitenkin aika sama. Eli levätään siitä liikunnasta tai niistä harjoitteista, mitkä sitä kipua aiheuttaa. Poikkeuksellisissa tapauksissa, eli jos se kivun paikka on semmoinen, että ei oikein tiedä, että onkohan tuo niinku rasitusmurtuma tai vai semmoinen kasvulevyjuttu, niin voidaan sitten tehdä magneettia, jossa se sitten ainoastaan näkyy, tai sitten jotenkin epätavallisen voimakkaat oireet, tai se ei jostain syystä rauhoitu ihan normi aikavälissä. Kuinka moni täältä on muuten käynyt magneettitutkimuksessa? Oho, aika moni. Eli on jonkunlaista kremppaa sitten ollut. Mutta nämäkin kasvuajassa niitä tulee ja menee, ja itkua joskus vääntää vastaanotolla joku, kun on just ollut päässyt kantapääkivusta eroon, ja sitten alkaa polvet, ja sitten kun polvet loppuu, niin sitten on istuinkyhmyt. Mutta ne, kuulkaa, loppuu sitten, kun kasvu loppuu. Sitten rasitusmurtumista muutama sana. Eli tuossa on lueteltu yleisimpiä paikkoja. Sääriluu on ihan ylivoimaisesti yleisin. Jalkapöydän luissa on murtumia eri paikoissa. Selkänikamissa
joista on paljon puhuttu ja niihin mä kohta palaan. Kantaluussa, Reisiluussa, Lantiossa, Yläraajossa on tosi harvoin rasitusmurtumia. Golfareilla kylkiluissa voi joskus olla. Eli ne tekee paljon kiertoliikkeitä ja nuo kylkien lihakset kiinnittyy, niin sinne voi tulla rasitusmurtumia. Mutta niistä lähinnä semmoinen asia, että sillä on väliä, että missä luussa se rasitusmurtuma on ja kuinka kauan se on ollut ja vähän niin kuin millä aikavälillä tullut. Eli tuossa punaisella mä oon laittanut semmoisia riskirasitusmurtumia, joista osa meistä lääkäreistäkin, joille rasitusmurtumat ei ole tuttuja, ne pistää kaikki rasitusmurtumat samaan koppaan. Ja tuommoinen marssimurtuma, mikä tarkoittaa, se on saanut nimensä, kun tällaisen voi saada, jos ei ole tottunut liikkumaan ja on armeijassa ja pistetään 20 kiloa reppuselkää ja lähtee marssille, niin se rasitusmurtuma voi saada sen yhden marssin aikana. Mutta tuommoinen jalkapöydän rasitusmurtuma, niin ei se paljon hoitoa tarvii. Juoksematta 4 viikkoa se paranee aina ilman mitään ongelmia. Mutta sitten jos se murtuma onkin tuolla jalkapöytäluun tyvessä, 5. jalkapöytäluun tyvessä, venelluu, joka on äärettömän ikävä paikka, tai sitten reisiluun kaula, niin ne on semmoisia, jotka ei parane, jos se hoito ei lähde heti niin kuin oikealle raiteelle. Tai sitten tuo reisiluun kaula on semmoinen, että se voi jopa niin kuin murtua ja mennä ihan katki poikki. Eli ne on sitten semmoisia, joita pitää, ja myös toi selkänikama murtuma, niin ne pitää sitten vähän hoitaa tarkemmin, että niihin ei voi suhtautua sillä, että on 4 viikkoa vähän kevyemmin. Jos te saatte semmoisen vastauksen, niin älkää tyytykö siihen, vaan soittakaa meille. Tai lääkärille, joka on hoitanut rasitusmurtumia ja urheilijoita. No sittenhän selän takakaaren rasitusvammoihin. En pistänyt nyt suoraan rasitusmurtumaa, koska aina se ei läheskään ole mikään rasitusmurtuma. Mutta tässä yhteydessä myös selvitän, että mikä ero on, kun puhutaan mikä on rasitusosteopatia, mikä lukee siellä magneettivastauksessa usein, tai mikä on rasitusmurtuma, niin ne on saman asian eri skaaloja. Eli rasitusosteopatia on siellä magneettikuvassa näkyvää semmoista luuturvotusta, joka voidaan laittaa asteittain 1-3 asteisiin, riippuen kuinka niin kuin äkäsen näköistä se siellä kuvassa on. Ja sitten siitä tulee rasitusmurtuma, kun se luuparka ei enää kestä, ja sitten se niin kuin oikeasti murtuu. Mutta ne on niin kuin saman asian niin kuin vähän eri värisävyjä. Mutta selkäkivusta sitten. Niin selkäkipu on tosi yleinen oire nuorilla urheilijoilla. Tuossa kopioidussa slaidissa on tuloksia UKK:lla olleessa tutkimuksessa, jossa oli muuten Pyrinnön korispelaajia. Onko täällä semmoisia, jotka kävi UKK:lla mittauksissa muutama vuosi sitten? Ne on tainnut kasvaa jo tästä iästä yli. Mutta siellä oli siis korispelaajia ja salibändin pelaajia. Tuolta ei nyt hyvin näy, mutta korispelaajilla 44% ja salibändipelaajilla 61% vuoden aikana ilmoitti, että heillä on selkä kipeä jossain vaiheessa. Eli nämä on kasvujassa tosi yleisiä vaivoja, eikä se aina tarkoita, että siellä selässä on rasitusmurtuma tai semmoinen rasitusosteopatia. Nuorten selkäkivut on lisääntynyt paljon, kukaan ei tiedä minkä takia. Aina valitettaisiin, siis yleensä yhdistetään, että me istutaan paljon enemmän kuin aikaisemmin, tai tämmöinen yleinen liikkuminen on vähentynyt. Mutta semmoinen rasituksen aikana tuntuva, mutta ohimenevä kipu on tosi yleistä ja se on vaaratonta. Ja jos se kipu menee niin kuin yön yli nukkumalla ohi ja seuraava päivä on ihan ok, seuraavat treenit menee hyvin, niin sitä voi kuunnella. Mutta sitten tietysti, jos niitä selkävaivoja on, niin kannattaa valmentajan kanssa tai fyssareiden kanssa vähän katsoa, että miten se keskivartalo on siellä hallussa. Mä näytän kohta kuvia. Voitte ruveta kavereitakin kyttäämään, että onko niillä selkä hyvässä asennossa, kun tehdään jotain jumppaliikkeitä. Ja sitten tietysti, jos on paheneva kipu tai leposärkyä tai se kipu tulee aina vaan eikä mene ohi, niin sitten kannattaa käydä kääkärillä, niin kuin tuolla lukee. Eli tuossa lista semmoisista liikkeistä, jotka on aika suosittuja. Mutta rasittaa selkää kovasti, jos tuon keskivartalon pito ei ole kunnossa.
Tuolla on terveurheilija.fi sivulta löytyy hyvä kuva siitä, miten selkä kuormittuu, jos selkä on pyöreänä, eli tuolla vasemmalla sinne tulee kolminkertainen kuorma. Jos selkä on niin sanotussa neutraaliasennossa, eli täällä toimii kaikki hyvin ja hyvässä asennossa, niin silloin sinne ei tule kuormaa muuta kuin se ruumiin paino. Mutta jos teillä on tuommoinen pehva pitkällä notko, niin sinne tulee 15-kertainen kuorma. Sitten jos teillä on lisäpainoja täällä, pitää tehdä 20 kilolla niin kuin kyykkyjä, niin tuossa keskiasennossa se on ihan ok. Mutta jos teillä on selkä notkolla, niin siellä onkin 20 kilon sijasta 20 kertaa 15 kiloa, 300 kiloa. Silloin voi miettiä, mitä siellä selässä tapahtuu. Sitten tästä havainnoinnista. Voitte ruveta junnutreeneissä katsoa toisianne, koska valmentajan silmät ei voi olla 30 paikassa yhtä aikaa. Eli, ja näitä fyssaritkin sitten opettaa kyllä myöskin. Eli yleisintä on semmoinen pehva pitkällä oleminen tai lantion kallistuminen. Ja toisaalta sitten istuessa menee helposti vähän huonoa asentoa. Ruvetkaapas kaikki istuun sillä lailla, että istutte istuinkyhmyjen päälle, selkä suorassa, joku vetää tuolta. No niin, aina sanotaan, mulla on nimittäin urheilevia lapsia, joista toisella on ollut rangassa murtuma, kun hän voimistelee. Sitten hän sanoo fysioterapeutille, että en minä jaksa tehdä niitä liikkeitä. Niin se fysioterapeutti muuten opetti, terveisiä Juha Koskelalle, että korjaa asentosi 20 kertaa päivässä. Eli sen asennon hallinnahan pitää tulla meidän jokapäiväiseen elämään, ei sitä muuten niin kuin sisäistä. Eli koulussakin ainakin kerran tunnissa muistaa, että aha, tämmöinen se ryhti pitäisi olla, niin pikkuhiljaa sen oikein ryhdin sitten oppii. Peleissä voi katsoa, mennäänkö siellä tuollain selkä pyöreänä vai onko selkä hyvässä asennossa, kun mennään tilanteisiin. Tai sitten tässä. Mä etin netistä lankkukuvaa, niin tuo vasemmanpuoleinen kuva oli, kuulkaa oikeasti, jossain jumppaohjeessa. Siitä näette teki joka ikinen, että se selän ei pitäisi olla tuolla tavalla niin kuin vasemmalla, vaan tuollain niin kuin tuolla oikealla. Ja nyt tässä vähän aikaa sitten oli se polemiikki, että lankutuksella saa rasitusmurtumia selkään. No se on vähän karrikoitu, mutta tämä lankku on aika raaka liike sillä, että siitä kyllä näkee, että jos ei se pito ole kunnossa, niin se selkä tipahtaa tuolla tavalla. Eli se on vaan niin kuin vinkki siitä, että jotakin voisi tehdä sen asennon ylläpitämiseksi. No miksi sitten tuo kasvuikä on semmoinen, että tuntuu, että prakaa vähän joka paikassa? Tuossa oikealla on kuva, jossa tuo käyrä kertoo, että paljonko on kasvua per vuosi. Eli vauvat kasvaa ihan hirveätä vauhtia, ollaan tuolla ylhäällä käyrällä. Sitten se kasvu hihastuu, kunnes murrosiässä tulee se kasvupyrähdys, jolloin voi yhtäkkiä tulla 10-15 senttiä vuodessa pituutta lisää. Ja lihakset ja jänneraukat, niin ne ei vaan pysy siinä mukana, jolloin tietysti sitten liikkuvuus heikkenee, koordinaatio heikkenee. Noi voimisteluvalmentajat kertoo, että jotkut niin kuin voimistelijat saattaa unohtaa jotkut liikkeet sen kasvupyrähdyksen aikana. Eli joku voltti tai temppu, minkä on osannut, niin sitä ei osaakaan enää. Ja se on tietysti aika masentavaa, mutta se johtuu siitä vaan, että se koordinaatio ei toimi. Tulee tietysti pituutta painoa, jolloin se kuorma sinne niille alttiille alueille kasvaa myöskin. Ja sitten on ihan tämmöinen biologinen juttu, että kun se luu kasvaa niin hirveätä vauhtia, niin sinne ei kertyä mineraalia, joka kovettaa sitä luuta. Että ne luut on ihan oikeasti heikkoja silloin sen kasvun aikana. Eli samallakin harjoittelulla semmoisen kiivaan kasvun aikana, niin sitten voi saada sen vamman, eikä siinä tarvitse mitään muuta erityistä olla. Ja sitten tietysti tuo kiivaan kasvun vaihe, niin se voi vaihdella jopa 4 vuotta suuntaan tai toiseen. Kaikki te tiedätte, että kaverit kasvaa vähän eri vauhtia. Toinen juttu sitten, mikä liittyy siihen, että mitä missäkin iässä kannattaa tehdä, on se, että miten nämä elinjärjestelmät kypsyy. Eli hermosto, meillä on valmiina jo joskus tuolla 10-vuotiaana, eli voimaa, liikettä, liikkeiden koordinaatio, niin sitä voidaan harjoittaa jo tuolla nuorena, ja eikä sinne sitten ihan hirveän paljon niin kuin paremmaksi se hermosto tule loppuiässä. Kun taas tuki- ja liikuntaelimet täällä lapsena
ja murrosiässä, niin en ole lähellekään sitä, minne ne aikuisena voi kehittyä. No tuossa mä oon luetellut vaan rasitusvammojen yleisiä syitä. Kaikki nämä tietää, jos reenaa liikaa eikä nuku eikä syö, tai ollut huono kunto, tai huono vartalohallinta, lajitekniikka. Mutta kaikki nämä yhdistettynä siihen kasvuun, kun se luu on vähän haurasta ja tekniikka hakusessa, niin nämä voi siinä kohtaa sitten korostua. Sitten mulla on kolme viimeistä slaidia. Tämä on ehkä vähän vanhemmille ja valmentajalle info, että miten sit päästäisiin sen kasvupyrähdyksen yli mahdollisimman vähällä damagella, niin sanotusti. Eli ennen kasvupyrähdystä niin kannattaisi liikkua paljon, monipuolisesti, hankkia perusliikuntataitoja, koska silloin kun se hermosto kehittyy, niin me opitaan kaikki liikkeet, koordinaatiot paljon helpommin kuin aikuisena. Se, joka on oppinut puolivoltin 7-vuotiaana, niin saattaa osata se vielä 4-5-vuotiaana, mutta mä en sitä oppinut, ja jos mä nyt alan sitä opetella, niin ei muuten onnistu. Eli silloin perusliikuntataitojen ja tämmöisen niin kuin urheilullisuuden ja jäntevyyden hankkiminen olisi kauhean tärkeää. Eli osattaisi juosta, hypätä, heittää, tehdä kuperkeikkoja, kinkata molemmin jaloin, seisoa käsillä, kiivetä puuhun, osata pelata erilaisia pallopelejä. Kaikki ne on liiketaitoja, jotka on eduksi sille, että sitten kun se oma laji joskus tulee, niin te haltsaatte sen oman lajin ja siinä tulevat variaatiot paljon paremmin. Ja sitten se elimistö myös kestää. Mitä erilaisimpia ärsykkeitä se on saanut, niin sitä paremmin se kestää. Ennen kasvupyrähdystä ei ole mitään järkeä tehdä maitohappotreenejä tai ottaa lisäpainoja. Kisailla tietysti saa ja pitää. Aina pitää jo kaverin kanssa ottaa vähän skapaa ja kisaa. Ei sitä niin kuin kielletä, mutta että treenattaisiin tämmöistä hapon siedätystä, niin siinä ei ole mitään järkeä. Kasvupyrähdyksen aikana, eli jolloin se rasitusvammariski on koholla, niin siellä on näitä tiettyjä pointteja, joita sitten valmennuksessa ja vanhemmat voisivat ottaa huomioon. Eli vaikka on ollut hyvä tekniikka aikaisemmin, niin sitten kun se kasvupyrähdys tulee, niin se tekniikka tai keskivartalohallinta saattaa ihan täysin hukkua. Eli silloin täytyisi keskittyä liikkuvuuteen, venyvyyteen, lihastasapainoon, parantaa sitä kontrollia tai ylläpitää. Ja tietysti se oma laji alkaa ehkä olla siinä vaiheessa valittu, niin kehittää liikkuvuutta, sen lajin vaativaa lihaskuntoa, mutta vieläkään ei kannata painoja ottaa, koska siellä on ne kasvulevyt ja ne ei tykkää, jos niitä kuormitetaan liikaa. Ihan hirveän paljon voi tehdä oman kehon painolla, hankkia sieltä hermoston kautta tämmöistä niin kuin jäntevyyttä, iskutuksen kestoa, iskutuksen kautta niin kuin sitä lihasvoimaa. Ja kasvupyrähdys ajoittuu myös siihen murrosikään, kun unohtuu kaikki pihapelit ja muu ulkona oleminen. Eli miten pitää se riittävä kokonaisliikuntamäärä yllä. Se on aina vähän vaikeaa. Mutta niihin esimerkiksi lisäämällä jotakin muuta kuin sitä omaa lajia vähän alkuverkaksi ja loppuverkaksi, vaikka vartti jokaiseen, että käy vähän ulkona hölkkäämässä tai pelaamassa säpäpelaajat jalkapalloa tai yleisurheilijatkin tai suunnistajatkin voi käydä pelaamassa jalkapalloa ennen treenejä lämpäksi ja tehdä vähän lihaskuntoliikkeitä, niin sillä saa sitä kokonaisliikuntamäärää tosi helposti. Kasvupyrähdyksen aikana tosiaan ne suoritukset saattaa ailahdella, että ei osaakaan ehkä mitä oli osannut, niin tietysti, että se urheilu olisi edelleenkin hauskaa ja into olisi yllä. Ja sitten kun kasvetaan, niin vanhemmat kantakaa ruokaa pöytään. Tämä ei ole aika niin kuin pihtailla tai varsinkaan tytöille ruveta niin kuin vinkkailemaan liiasta syömisestä. Kasvu tarvii energiaa. Ja sitten kasvupyräsyksen jälkeen, sitten ollaan lähellä aikuisuutta ja se oma lajikin on ehkä valittu, mutta sielläkin on vielä tämmöisiä vaaranpaikkoja, eli pojilla se kasvu jakaantuu paljon useamman vuoden ajalle, eli se ei ole niin lyhyt. Tytöillä se pyrähdys on 1,5–2 vuotta, pojilla se voi olla 3–5 vuotta. Eli pitää olla malttia. Plus tytöillä sen kasvun jälkeen, kun hurahdetaan pituutta, ollaan semmoisia, niin kuin tuulikin heiluttaa, ei oikein pysy,
niin kaikille tulee massaa. Naisten hormonitoiminta on sillä tavalla, että painoa tulee väkisin vähän lisää, mutta ei pidä huolestua. Se kuuluu naisen elämään. Lantio leviää ihan hormonaalisista asioista johtuen, joka muuttaa koko alaraajan linjausta. Eli kun lantio leviää, niin polvien nilkkojen akseli muuttuu ja taas se keskivartalon lantion polvien hallinta voi vaikeutua ja se koko biomekaniikka siellä muuttuu. Voimaharjoittelua voi aloittaa, koska sukuhormonit aiheuttaa sen, että sitä voimaa edes tarttuu sinne lihaksiin. Eli sen jälkeen, kun on murrosikä ohitettu, niin sitten siinä on jotakin järkeä, koska sitten sitä lihastakin saadaan sinne ehkä lisää. Ja taas tuohon kasvupyrähdyksen jälkeiseen aikaan niin liittyy sitten tämmöiset, muutetaan ehkä pois kotoa, aletaan opiskella, mennään lukioon, ammattioppilaitoksiin, jolloin se muu elämä sitten saattaa sekoittua. Ja palautumisen seuranta on siinä vaiheessa sitten kans tosi tärkeää, kun harjoitusmäärät nousee. Mutta niistä Hansu varmaan puhuu lisää. Kysymyksiä voi kirjoittaa paperille ja kysyä sitten joskus. Kiitos. Kiitos Heidille ja kyllä tässä ihan oikeasti voi yhden kysymyksen ja kaksi heittää. Ja tehdään semmoinen ohje, Heidi mainitsi tuossa, että Koskelan Juha, fysioterapeutti Pyrintäläinen, hänkin on ohjeistanut tekemään 20 asennonvaihtoa päivän aikana, niin tehdään nyt pieni asennonvaihto, että jokainen nousee seisomaan. Ja voi vaikka vähän pyöräyttää hartioita ja vähän ravistella jalkoja. Ja sitten kun tuntuu siltä, niin voi asettautua istumaan. Ja miettikää, jos tulee joku hyvä kysymys mieleen, niin Heidihän tässä on. Okei. No niin, jatketaan sitten. Mun otsikko oli kutakuinkin kokonaisvaltaista tukea urheilijalle ja tämä isoin osa tästä mun esityksestä liittyy urheiluakatemiatoimintaan, mitä se tarkoittaa, millä tavalla se voi tukea nuorta urheilijaa ja sitten tuossa muutama tuohon Heidin esitykseen liittyvä vinkki tuossa lopuksi. Mä oon tosiaan Hannele Hiiloskorpi ja mä oon täällä Varalan urheiluopistolla töissä. Mä oon valmennuskeskuksen vetäjä ja meidän tehtävänä on koordinoida Tampereen urheiluakatemian toimintaa. Nostakaa käsi ylös, kuka tietää kuuluvansa urheiluakatemiaan. Muutamia käsiä nousee. No kuinka moni teistä on yläkoulussa Sammossa, Tesomalla tai Hatan päällä? Nostakaa kättä ylös. Joo. Oletteko te urheilulinjalla? Voi ihan huikkailla. Joo, hyvä. Kuinka moni on tuolla Sammon keskuslukiossa urheilulinjalla tai sitten Tredussa ammatillisessa urheilulinjalla? Muutamia. Joo, no niin. Eli te, jotka nyt nostitte kättänne pystyyn, niin te kuulutte urheiluakatemiaan. Ja sitten täällä on paljon, jotka ei tunnista kuuluvansa, mutta sellaiset urheilijat, jotka on ajatuksissaan menossa siinä omassa lajissaan mahdollisimman pitkälle, haluaa kokeilla vähän rajojaan, niin nyt olkaa tarkkana ja sitten vanhemmillekin tiedoksi, että mitä kaikkea tämä urheiluakatemia pitää sisällään. Ihan nopeasti tämmöinen yleisinfo. Tämä on valtakunnallinen järjestelmä, jota Suomen olympiakomitea koordinoi. Meillä on kaiken kaikkiaan vähän yli 20 urheiluakatemiaa. Tähän verkostoon, puhutaan huippu-urheiluverkostosta, kuuluu 11 urheiluopistoa ja niiden valmennuskeskukset ja sitten sen lisäksi vielä 6 liikuntalääketieteen keskusta. Meillä on täällä Tampereella sillä tavalla onnellinen asema, että meillä on nämä kaikki, on se liikuntalääketieteen keskus, sitten meillä on tämä urheiluopisto, missä nytkin ollaan, ja sitten meillä on täällä urheiluakatemiatoimintaa. Eli me pystytään näitä reittejä kautta tukemaan hyvin urheilijaa, ja sitten kun meillä on vielä hyviä lääkärikeskuksia, keskuksia, jotka esimerkiksi Pihlajalinna, niin kuin tänäkin iltana täällä on kuultu, joissa on urheilusporttitoiminta hyvin vahvaa, niin tällä kokonaisuudella me pystytään aika hyvin rakentamaan urheilijalle hyvä paikka urheilla ja pysyä terveenä. Meillä on
keskeisinä tehtävinä Urheiluakatemialla opintojen ja urheilun yhdistämiseen liittyvät kuviot. Eli ne, jotka esimerkiksi on siellä liikuntapainotuskouluissa, niin siellähän on jo vähän lisättyä liikuntaa, siellä on vähän urheiluakatemiatreenejä, ja sitten ne, jotka hakeutuu lukioon tai ammattioppilaitokseen urheilulinjoille, niin siellähän sitten käynnistyy jo nämä akatemiavalmennukset niin, että suurin osa urheilijoista harjoittelee ainakin sen kolmisen kertaa viikossa pari kertaa päivässä. Nyt meillä on erilaisia asiantuntijatukipalveluita, rakennetaan tämmöisiä verkostoja, niin kuin täälläkin tänään Pihlajalinnan kanssa on tämä lääkäriporukka, fysioterapiaporukka ja niin edelleen. Ja sitten vielä ollaan tuolla valmennuksessa mukana ja sitten yhdessä seurojen kanssa mietitään, millä tavalla erilaisia urheiluolosuhteita voitaisiin parantaa, pirkkahallia, esimerkiksi nääshallia ja niin edelleen. Tuon näköinen kuva kuvastaa tätä urheiluakatemiaverkostoa, eli siellä on yhteistyössä paljon toimijoita. Meillä on tuhatkunta urheilijaa kaiken kaikkiaan. Kaikki ei ole tästä Tampereen kaupungista, osa on tuolta naapurikunnista, Pirkkalasta, Ylöjärveltä, Nokialta ja niin edelleen. Meillä on tässä paljon valmentajia, seuroja, lajeja mukana. Kaiken kaikkiaan yli 50 lajista urheilijoita. Ja sitten meillä on mukana näitä oppilaitoksia. Eli idea tosiaan se, että pystyisi siinä urheilun ohessa, jos sen urheilun on valinnut omaksi jutukseen, niin samalla myöskin tekee huolella opinnot. Eli siellä koulussa on mahdollisuuksia tehdä joustavasti niitä opiskeluita niin, että se urheilu sujuu siinä opiskeluiden rinnalla hyvin tai päinvastoin. Joskus on se valinta niinkin, että sit se opiskelu on se tärkeämpi juttu ja urheilu on vähemmän tärkeä juttu, tai sitten se urheilu nouseekin niin tärkeäksi jutuksi, että sitä opiskelua tehdään siinä urheilun ehdoilla. Mutta se on sitten noita henkilökohtaisia valintoja. Ja sitten meillä on tosiaan paljon näitä asiantuntijapalveluita, jotka näkyy tuolla ulkokehällä. Tuossa vielä pähkinänkuoressa näitä meidän yläkoulukuvioita. Eli meillä on kolme liikuntapainotuskoulua, joissa kaikissa tämä akatemiatoiminta on sisällä niin, että siellä on lajeissa. Mä käyn kohta läpi ne lajit, joissa meillä on tuota akatemiavalmennusta. Ja sitten siellä on näitä lisätyn liikunnan tunteja ja kaikki opettajat, jotka näissä kouluissa on jo hyvin, hyvin vahvasti mukana tässä toiminnassa. Ja tällä hetkellä kyllä, jos ajattelee, että Tampereella käy yläkoulua, niin oikeastaan kaikista peruskouluista on mahdollisuus olla mukana tässä akatemiakuviossa. Että paljon tehdään tämmöisiä yksilöllisiä ratkaisuja. Sitten meillä on nämä toiselle asteelle siirtyvät urheilijat, ja siinä vaiheessa, kun haetaan lukioon tai ammatilliseen oppilaitokseen ja haluaa hakeutua urheilulinjalle, täytetään ihan oma kaavake. Ja sitten lajiliitossa, jos ajatellaan pyrinnönlajeja, niin kaikissa näissä seitsemän lajin lajiliitossa, nämä urheilijat pisteytetään sen hetkisen menestyksen perusteella. Se on tavallaan aika raaka peli siinä kohdassa, mutta sitten taas toisaalta, kun lähdetään pikkusen matkaa eteenpäin, niin näitä sisäänottoja voidaan tehdä myöskin joustavasti vähän myöhemmin. Et jos siinä siirtymävaiheessa, kun on lähdössä sinne ykköselle ammatilliseen tai ykköselle lukioon, ei ole ihan vielä saavuttanut sitä hyvää kansallista tasoa, niin voi hakea myöhemminkin urheiluakatemiaa. Tuollaisella pisteellä 4.0, kun on aika lähellä sitä omaa ikäluokan maajoukkuetta, niin se on semmoinen niin sanotusti varma sisäänotto, ja sillä saa sen akatemiastatuksen. Ja sitten kun niitä pisteitä on siellä 3.5 päälle, niin aina niistä sitten valmentajien kanssa keskustellaan. Täällä on paikalla nyt ainakin niistä lajeista, missä pyrintö, tai no katsotaan se kohta, ne valmentaja-asiat tuosta. Eli näin monessa lajissa meillä on kaiken kaikkiaan tätä akatemiavalmennusta. Sitä toteutetaan pääsääntöisesti aamuaikaan. Joissakin lajeissa on tehty vähän erilaisiakin ratkaisuja, mutta noissa pyrinnönlajeissa, koripallossa, suunnistuksessa ja yleisurheilussa treenaillaan aamuisin. Ja täällä on Pauliina on paikalla, yleisurheiluvalmentaja, ja sitten tuolla oli Lammikko, on paikalla suunnistusvalmentaja, jotka esimerkiksi pyörittää näitä aamuvalmennuksia. Ja sitten niin, no Samikin on paikalla, Sami on myöskin siellä mukana siellä Koriksen aamuvalmennuksessa. Juri ei taida olla nyt täällä, en tiedä.
Mutta nämä on ne kuviot, eli seurojen ammattivalmentajat pääsääntöisesti näitä meidän aamuvalmennuksia pyörittää. Ja sitten sen lisäksi, että meillä on näitä aamuvalmennuksia, niin niissä lajeissa, joissa ei ole tuota lajivalmennusta, ja sitten myöskin näissä lajeissa, joissa lajivalmennusta on, niin on mahdollisuus osallistua sen valmentajan suunnitelmien mukaisesti meidän tämmöisiin terveurheilijaviikkotreeneihin. Ja nyt kun Heidi puhuu esimerkiksi näistä erilaisista vammoista, niin silloin valitettavasti usein niitä vammoja kovaa urheilevalle tulee, niin sitten on mahdollisuus, esimerkiksi jos ei pysty osallistumaan niihin omiin lajitreeneihin, niin voi osallistua näihin terveurheilijaviikkotreeneihin. Tai sitten jos on tosiaan semmoisessa lajissa, esimerkiksi cheerleadingissä, että ei ole niitä omia akatemiavalmennuksia, niin silloin voi myöskin omatoimisesti tai yhdessä oman oppilaitoksen koordinaattorin kanssa suunnitella se viikko-ohjelman sillä tavalla, että on osa niistä harjoituksista on näitä viikkotreenejä. Siellä on esimerkiksi tuttuja ihmisiä, Juha Koskela, josta Heidikin jo mainitsi, pitää tuossa kehonhuoltotreeniä, ja siellä on fysioterapeutin klinikkaa, ja sitten siellä on liikkuvuustreeniä. Puputi Jenni, joka oli tuossa ensimmäisessä kuvassa meidän painonnostaja, Pyrinnön painonnostaja ja meidän urheiluakatemian fysiikkavalmentaja, hän pitää myöskin tuolla treenejä ja niin edelleen. Nämä on semmoisia, jotka on akatemiassa sitten tarjolla. Sitten meillä on tarjolla klinikkatoimintaa ravitsemukseen ja psyykkiseen valmennukseen, eli jos on tuolla tosiaan lukiossa tai ammatillisessa oppilaitoksessa tai sitten siitä ylöspäin, niin tämmöiset kuviot on mahdollisia käydä vastaanotolla, ja nämä ohjaukset tapahtuu tuolla Sammon keskuslukiolla, että ne on siellä ihan koululla. Torstaisin toi Annan vastaanotto ja perjantaisin Tiinan vastaanotto. Sitten kun jäsenyys tulee, niin eli nyt ne pikkuakatemialaiset, jotka on siellä yläkoulussa, niin ei tarvi vielä minkäänlaisia jäsenkortteja, mutta sitten kun siirtyy sinne lukioon tai ammatilliseen, niin sitten voi hankkia itselleen jäsenkortin ja saa sitten sen kautta myöskin tiettyjä etuisuuksia. En käy sen tarkemmin näitä läpi, mutta siellä on tosiaan liikuntapalvelukorttia ja on tänne varallaan mahdollisuus tulla treenailemaan ja on tuolta erilaisia tukipalveluita mahdollisuus myöskin saada. Mut sitten mennään näihin vinkkeihin, mistä sanoin, eli muutama juttu, mitkä liittyy noihin Heidinkin viesteihin. Heidi mainitsi jo tuossa Terve urheilija-sivuston, ja se on kyllä tosi hyvä sivusto sekä niin urheilijalle että vanhemmalle. Sieltä voi käydä tutustumassa monenlaisiin sisältöihin, ja siellä on paljon asiaa urheilijaksi kasvamisesta, urheilullisista elämäntavoista, ja ehkä semmoinen kotiin viemisen asia on erityisesti se, että siinä vaiheessa, kun ne harjoittelumäärät lisääntyy, on niitä kasvupyrähdysvaiheita, eli se kroppa on tosi kovilla. Sitten siellä koulussakin pitäisi jaksaa. On hurjan tärkeää saada tasapainoon ravinto, lepo ja sitten se treeni. Valmentaja varmasti auttaa siinä asiassa omalta osaltaan, mutta on tosi tärkeää, että jokainen urheilija ihan itse ottaa vastuuta siitä asiasta ja vanhemmat tukee. Se on ihan supertärkeä juttu. Ja ehkä tässä kohdassa niin tuohon lepoasiaan liittyen ottaisin esiin kännykät. Kännykät on ja niillä on kiva tehdä erilaisia juttuja, mutta jos suinkin voit, ja tämä on osoitettu erityisesti urheilijoille, miksei myöskin vanhemmille, niin pistä vaikka puoliksi se ilta-aikainen kännykän käyttö. Jos olet ollut treeneissä, tehnyt kovan treenin, kuormittanut kroppaa ja kuormittanut päätä, koska aina se treeni kuormittaa myöskin päätä ja hermostoa. Ja sitten jos sä jatkat sitä kuormitusta sillä, että sä näpyttelet kännykkää, tuijotat sitä ruutua siinä, pientä ruutua, ja koko ajan tulee ärsykettä tuonne aivoihin, niin et sä millään palaudu. Eli mieti tätä, voitko pikkusen rajoittaa sitä ilta-aikaista kännykän käyttöä, ottaa vaikka
lehden tai kirjan ja lueskella sitä ennen kuin paat valot pois ja rupeat nukkumaan, niin siitä on varmasti apua myöskin sun jaksamiseen ja urheilulliseen kehittymiseen. Sitten toinen juttu liittyy ruokailuun. Heidi sanoi tuossa, että hyvä ruoka on tosi tärkeä juttu myöskin vammojen ehkäisyn näkökulmasta. Ja ateriarytmi on semmoinen, johon kannattaa keskittyä. Se on helppo juttu. Pitää vaan miettiä edellisenä iltana, minkälaiset eväät ottaa mukaan, että ruokaa ja aterioita tulisi riittävän säännöllisesti. Jos on yksi treeni, niin se on aika helppo homma hoitaa. Pitää vaan huolen siitä, että ennen treeniä on syönyt säännöllisesti. Jos skippaat koulussa lounaan, niin voisi sanoa, että se illan treeni on, se on menetetty peli. Sulle tulee liian pitkä väliaika siihen, kun sä oot syönyt aamupalan ja kun sä sit seuraavan kerran syöt. Sulla on hirveä nälkä, syöt mahas ihan täyteen. Eli rakenna se ruokailu niin, että siellä on pieniä välipaloja. Ja jos treenit on esimerkiksi sillä tavalla, että toi päivällisen sulattelun jää liian vähän aikaa, yleensä semmoiseen vähän reilumpaan ruokaan tarvii sen pari tuntia, niin ota mieluummin pienillä välipaloilla ennen treeniä ja sitten syöt ihan rauhassa päivällisen sen treenin jälkeen. Tämä on joissakin perheissä se tuntuu vähän haastavalta se juttu, mutta sen urheilullisen kehittymisen näkökulmasta ja jaksamisen näkökulmasta se on usein parempi vaihtoehto. Jos on pari treeniä, sitten se vaatii vähän enemmän suunnittelua, mutta ihan samalla tavalla. Muutaman tunnin välein, mieluummin pieniä välipaloja, ja sinne väliin mahtuu vähän runsaampikin välipalo. Ja sitten jos se treeni on myöhään illalla, sitten sen päivällisen pystyy ihan hyvin syömään siinä koulun jälkeenkin. Mutta jos se on nopeasti koulun jälkeen, niin kannattaa harkita sitä, että siirtää sen päivällisen treenin jälkeen. Tämmöisillä viesteillä ja pohdinnoilla sitten kotiin viemisiä. Jos teillä on urheiluakatemian asioihin liittyviä juttuja, niin mielessä tampereenurheiluakatemia.fi on se osoite, mistä löytyy tietoa ja yhteystiedot, jotka tuossakin näkyy, ja saa ottaa valokuvaa, jos haluaa ja kiinnostaa asiat. Mutta mennäänkö tästä eteenpäin lentävällä vaihdolla, ja Sami saa itsellensä myöskin aikaa. Laitanko mä tän YK. Ei. Mulla on liian iso pää. Pitäisikö tuolta? Toisinpä näin. Tää on ensimmäinen testi. Ei varmaan. Näin päin se menee. Vähän isommalle vaan. Jos en mä osaa käyttää tätä, niin sit mä pidän kädessä niinku Hansu. Noniin. Se menee niin. Hyvä. En osannut laittaa sitä, niin pidän sen tässä kädessä. Mä en tehnyt tällaista hienoa slideshowta, kun mä tiesin, että niitä on kaksi täällä, ja nyt te joudutte oikeasti vaan joko tuijottaa mua tai katsoa tonne noin. Mä oon joskus kokeillut erilaisia, ja aika useasti ihmisten huomio kiinnittyy paremmin siihen, kun ei laita liikaa asioita tonne. Mun nimi on Toiviaisen Sami. Tällä hetkellä Pyrinnön miesten koripallojoukkueen päävalmentajana. Ja akatemiatoiminnassa kahtena aamuna, tiistai-perjantai. Ja sitten vähän vielä sekaantunut tuohon junnuvalmennukseen, että mä oon P-tyttöjen mukana kerran viikkoa treeneissä ja peleissä sitten aina kun ehdin. Että sillä lailla mulla on pohjaa ja haluankin pitää pohjaa siellä, että mä tiedän mitä ne juniorit tekee. Ensi kesänä tulee 7. vuosi. Myös Koripalloliiton maajoukkojen valmennusta. Mä oon siellä 15 tyttöjen päävalmentajana. Nyt sitten aloitan toista kesää. Ja historia nopeasti. 97 aloin valmentamaan koripalloa Lahdessa. Eli 20 vuotta alkaa olla täynnä. Jotain uskon lajista tietäväni, mutta silti vielä on aika pitkä matka siihen, että voisin sanoa, että tiedän riittävästi. Tiedän paljon, mutta onko se riittävästi, niin on eri asia. 11 kausi miesten korisliigan päävalmentajana. Ja sitten näitä junnuvalmennuksia siellä Lahdessa aikanaan tehneenä, niin siinä on se mun pohja. Mutta mä en ole nyt täällä kertomassa pelkästään sitä, että
mitä mä valmentajana näen. Perheeseen kuuluu 2 tytärtä, toinen on 14 ja toinen on 7. Hyvä pohja vuosien varrelta, että mitä molemmat on tehnyt, muutakin kuin pelkkää korista. Tässä on tietysti ehkä se hupaisa puoli, että vaikka niin kuin on pienen aika monipuolista liikuntaa molemmat harrastanut, pienempi vieläkin kokeilee vähän kaikenlaista ja pelaa kyllä korista ja isompi on ollut telinen voimistelussa ja on kokeillut cheerleadingia ja sitä ja tätä ja nyt se näyttää olevan porukan ainoa, joka vetää kepeillä täällä, että sinänsä niin mikä on se hyöty ja mikä ei, mutta tässä on tullut jo aikaisemmissa puheenvuoroissa paljon niitä asioita, mistä mun piti alun perin puhua, joten mä en kauheasti toista niitä, mutta te alatte olla jo sen ikäisiä, että te olette toivon mukaan kokeillut eri lajeja, te vedätte nyt korista moni täysillä, mutta kyllä mä edelleen näen etenkin meidän C-junnojen kohdalla sen, että ei tekisi yhtään huonoa välillä pelata jotain muuta, mutta kyllä mä aika ison katseen luon meihin vanhempiin siitä, että mitä me ollaan tässä matkan varrella näiden meidän lasten kanssa tehty. Ollaanko me tehty niiden kanssa yhtään mitään? Käyty edes joskus pihalla tai tehty jotain? Ja kuinka monta kertaa me ollaan sanottu matkan varrella, kun on ollut pieniä, että älä kiipeä, älä hyppää, älä tee sitä, älä tee tätä. Mä ainakin teen sitä. Mä teen vieläkin välillä meidän Jeminan kanssa, sen 7-vuotiaan kanssa sitä, että Älä nyt tee tuommoista, vaikka ei pitäisi. Kyllä niiden lasten pitää saada opetella, tekee niitä kärrynpyöriä tai kuperkeikkoja. Toki heille pitää jonkun pystyä näyttämään se, että miten se tehdään. Ja mä väitän nyt tämän 20 vuoden valmennuskokemuksen perusteella, että yksi iso syy siihen, miksi näitä vaivoja näillä meidän lapsilla ja nuorilla on enemmän, on kyllä myös me vanhemmat. Että me ollaan sen verran laiskoja. Me pelätään, että niitä voi sattua, kun ne tekee jotain, että me kielletään. Me käytetään sitä älä-sanaa ihan liikaa. Että ei ole nyt pelkästään niin kuin meidän lasten vika, että ne on laiskoja ja ne pelaa pleikkaa ja ne katsoo puhelinta. Se on varmasti yksi asia, mikä on vaikuttanut myös siihen, että se perus- ja yleisliikunnan määrä on vähentynyt huomattavasti. Täällä on iso osa niistä, jotka on kuullut mun ravinto- ja uniluennon. Oli hienoa, että Hansukin otti siihen lyhyesti kantaa, että sillä on jotain merkitystä, että se ei ole pelkkää mun puhetta. Mutta sitten yksi asia, mikä jokaisen nuoren, joka täällä on, ja vähän meidän vanhempien pitää sitä vahtia, on se oman elämän tai se oman päivärytmin hallinta. Siitäkin oli jo aikaisemmin puhetta. Te käytte koulua, teidän on pakko käydä koulua, koska sinne pitää mennä. Sitten teillä on sen jälkeen todennäköisesti hetki aikaa ennen kuin alkaa treenit. Teillä on treenien jälkeenkin vielä jonkun verran aikaa. Me käytiin tässä tiistaina ihan nopea, mielenkiintoinen keskustelu yhden Pyrinnön B-juniorin kanssa, kun mä kysyin, että missähän ihmeessä sä olit maanantaina. Hän varmasti tunnistaa itsensä täältä porukasta. Että no mä olin lukemassa kokeisiin, kun mulla oli tiistaina koe. No ok, mä hyväksyn tietyllä lailla sen, että joku lukee kokeisiin ja hoitaa koulun. Mutta sitten mä kysyn, että mitä sä teet lauantaina ja sunnuntaina, että oliko molemmat päivät niin kiireisiä, että sä et kerännyt lukea yhtään niihin kokeisiin? No vastaus oli, että mä vähän hoidin huonosti tämän asian. Näin on. Mä veikkaan, että oli aikaa, mitä muuta teki, mitä muuta me vanhemmat, kysyttiinkö me, että onko sulla koe ja oot sä lukenut? Tämä myös menee taas osittain meille, että mitä me tehdään. Vaaditaanko me vai annetaanko me mennä kaikki läpi? Ja mä en nyt tarkoita, että nyt jokainen vanhempi rupeaa kyttäämään koko ajan, että mitä se lapsi tekee. Sitten toinen asia, yksi iso asia, minkä mä oon oppinut vuosien varrella, ja etenkin isomman tyttären kanssa, että sillä on kanssa ollut kaiken näköistä vaivaa, ja välillä on miettinyt, että onko se oikeaa vaivaa vai eikö se oikeaa vaivaa, niin jos vaan on mahdollista, välttämättä ei aina tarvitse suoraan viedä lääkäriin. On olemassa fysioterapeutteja, erinomaisia. Meillä on täällä Lakmanin Anna, jonka osa teistä jo tuntee. Anna voi nousta ylös nyt tuosta noin, joka
pyrintöläisiä pystyy jeesaa aika helposti. On paljon muitakin, mutta Anna on nyt tuossa niin kuin mulle aika läheinen työpari tällä hetkellä näissä miesten joukkueen asioissa. Niin se on asia, minkä mä oon oppinut. Että turhaa mä arvon, että mikä sillä lapsella on, kun mä voin käyttää ammattilaisen apua siinä. Yleensä nämä palvelut totta kai maksaa jotain, mutta mä en usko, että jos te mietitte, että maksaako se niin paljon, että se lapsi voi ehkä aika paljon paremmin sen jälkeen ja selviää ne syyt siellä, että mihin voitaisi paneutua ja mitä voitaisi tehdä. Sitten nämä meidän nykynuoriso, koska mä näen läheltä sitä joka päivä kotona, mä näen harjoittelussa, mä näen kesäisin eri tasoisia nuoria tuolla maajoukkueen leireillä. Niin kyllä teitä valtaosaa, tämä on yleistys, mutta valitettavasti teitä yhdistää se tietynlainen laiskuus. Kyllä te mieluummin makaatte sängyllä ja katsotte puhelinta tai iPadia tai jotain muuta, kun ehkä venyttelisitte, pitäisitte huolta siitä kehosta, söisitte kunnon aamupalan ja iltapalan ja muut. Kyllä se vaan valitettavasti se muutos on tässä tapahtunut matkan varrella. Et nyt te, kun menette kotiin, niin ette voi sanoa vanhemmille, että kun te ette huolehdi siitä ja tästä. Välillä pitää osata katsoa peiliin. Että hoidanko minä, olen minä 12, 13 tai 18, niin hoidanko minä omat asiani niin hyvin kuin minä pystyn. Se on iso asia, mihin jokainen pystyy tämän päivän jälkeen varmasti tekee pienen muutoksen. Puhutaan siitä yleisliikunnasta, kaikesta mitä siellä treeneissä tehdään. Mä viimeisenä puhun siitä harjoittelusta, mikä on tietysti varmasti se mun vahvin ala. Että mä ainakin kuvittelen tietäväni, mitä siellä harjoituksissa pitää tehdä. Mutta se, että otetaan nyt vaikka Miro tuli ekana siinä niin kuin näköpiiriin. Niin paljon sulla on, Miro, paljon sä harjoittelet viikossa? 5 kertaa viikossa, määrällisesti, tunteina. Paljon tulee yhteensä? 10 tuntia. Tuleeko muuta päälle? Joo, eli ehkä joku 14 tuntia viikossa. 15. Joo, no se on jo, täällä on mua kovempia asiantuntijoita, niin kyllä se vissiin ylittää just terveysliikunnan suosituksen. Se 10 tuntia varmaan ylittää sen terveysliikunnan suorituksen. Että se on hyvä asia, jos vähän yli tunti päivässä, 1,5, niin se on terveysliikunnan kannalta ihan hyödyllinen asia. Siinä, mitä muuta sä, Miro, voit tehdä, kun käydä treeneissä ja koululiikunnassa? Tehdä jotain omatoimista. Käsi ylös, lapset. Kuinka moni teistä edes kävelee bussipysäkille joka päivä? No niin. Toi on jo hyvä. No kuinka moni viedään joka päivä autolla treeneihin? No niin. Kas. On syitä, että joutuu varmaan, kun asuu siellä jossain perukoilla, ettei kerkeä ja sitä ja tätä. Mutta tässä on pari semmoista pientä asiaa, että jos se on se matka semmoinen inhimillinen, niin ehkä joka kerta ei tarvitse viedä autolla. Voi olla, että se lapselle tekee ihan hyvää kävelläkin välillä. Te saatte sillä jo päivään sitä hyötyliikuntaa jonkun verran. Tämä oli vaan tällainen karrikoitu esimerkki ehkä tähän nyt. Ja tämän mä ymmärrän oikein hyvin, että en mäkään laita ihan illalla kävelee takaisin. Se on totta. Mutta sitten taas, jos harjoitus on vähän aikaisemmin, niin tämä oli vain esimerkki, millä voidaan lisätä sitä liikunnan määrää, että se olisi yli terveyssuositusten. Koska harjoitusten määrää ei voi kasvattaa kuitenkaan ihan älyttömästi. Mutta nyt se, mitä siellä harjoittelussa. Tämä on nyt myös valmentajille, mutta tämä on myös nyt vanhemmille ja teille lapsille mietintänä se, että harjoitellaanko Tampereen Pyrinnössä riittävästi. Tästä ollaan monta eri mieltä, että monta kertaa viikossa pitää treenata, kautta onko meillä salivuoroja, kautta me kohdataan aina tiettyjä ongelmia.
Harjoitellaanko meillä määrällisesti niin, että se on kasvavaa sieltä pienestä isompaan päähän? Nämä on nyt vaan, mä en anna vastauksia tähän, koska mä en vielä pysty sanoa, että onko meillä riittävästi ja riittävän ehkä laadukkaasti. Mutta se, että harjoitellaanko meillä oikeita asioita. Tätä mä oon nyt joutunut pohtimaan tässä, niin kun mä muutin tänne. Mä oon nähnyt harjoittelua Lahdessa, Kotkassa, Kauhajoella ja sitten tietysti maajoukkueen ympäristössä jonkun verran. Niin se, että harjoitellaanko meillä oikeita asioita. Mä kävin tänään tästä mielenkiintoisen keskustelun meidän treenien jälkeen ton meidän fyssari Annan kanssa. Ja semmonen pieni asia, että kyllä mä uskon, että täällä pyritään tekemään myös niin kuin liikunnallisesti hyvin asioita, eli pidetään huolta keskikropasta ja tehdään niitä asioita, mutta se, että etenkin pienemmässä päässä, tarviiko meidän erikseen tehdä siellä niin sanottuja fysiikka-asioita, liikkuvuusasioita niin, että meillä ei ole se pallo ikinä mukana. Ja se on asia, että kuitenkin koripallossa se koripallo on ihan oleellinen asia, että osaatko sä kuljettaa, osaatko sä heittää ja osaatko sä syöttää, niin pystyisikö näitä yhdistämään myös vähän vanhempien kanssa. Et me ei aina tehtäisikään ilman palloa kaikkia asioita, vaan se olisi se väline siinä mukana ja me yhdistettäisiin siihen sitä liikkuvuus tai voima tai nopeus, ketteryys, mitä tahansa. Ja sitten vielä siihen, jos me pystyttäisiin yhdistämään se, että me tehdään se maali, eli se kori. Se on semmoinen asia, mitä mä luulen, että me pystytään parantamaan. Mäkin pystyn parantamaan sitä meidän miesten joukkueen kohdalla. Mutta se vaan tuli, kun tänä Annan kanssa keskusteltiin tästä asiasta. Sitten siihen harjoitteluun, että onko se, että kun puhutaan innostuksesta, niin onko se riittävän mielenkiintoista se meidän harjoittelu? Se on meidän valmentajan asia, että me osataan myös tehdä sellaisia harjoitteita, että ne on mielenkiintoisia, koska jos lapsi on innostunut, niin lapsi tekee varmasti paremmin kuin se, että se tulee sinne, että nyt on taas tehdä sitä jotain tylsää. Se on ihan varma. No se monipuolisuus, koristreeneihin voi sisällyttää erilaisia asioita, joka hyödyttää lasta liikkumaan, se oppii ehkä juoksemaan, oppii ehkä kävelemään, oppii ottaa pallon kiinni, tekee niitä asioita. Me pystytään harjoittelemaan ihan perusjuttuja, mutta me pystytään sisällyttämään siihen. Ja tähän näin ilokseni olen huomannut, että täällä on osa joukkueista, jotka käyttää harjoitteluun myöskin muuta aikaa kuin sen vaikka 90 minuuttia salissa. Et kyllä. Mä en ihan hirveän montaa muuta seuraa tiedä, missä se on jo niin yleistä, että täällä käydään joskus jopa ulkonakin vähän lenkillä ja tehdään myös loppuveryttely. Siitä mä oon tosi ylpeä teistä, että te hoidatte sen asian. Ja pitäkää siitä kiinni. Ja jos se coachi joskus sanoo, että lähtekää kotiin ilman loppuverkkaa, niin sanotte, että ei, kyllä me pidetään loppuverkka vielä tähän päähän. Mut sitten, onko meillä kuitenkin koripallossa liikaa vieläkin sitä, että kyllä me tiedetään, miten tehdään koripalloilijoita. Vai kannattaisiko meidän niin kuin yhdessä miettiä myös pyrinnössä sitä, että mitä hyötyä me voitaisiin saada yleisurheilulta koripalloilijana? Löytyisikö meillä jostain muista lajeista jotain sellaista, mitä me voitaisiin saada, mitä me voitaisiin kysyä ja pyytää apua sieltä? Mä luulen, että löytyisi. Ja nyt kun se mahdollisuus on aika lähellä, niin sitä kannattaa. Sitä on tehty jonkun verran, mä tiedän, mutta se, että tehdäänkö sitä säännöllisesti ja suunnitelmallisesti, niin siinä me voidaan varmasti hyödyntää ison seuran antamia mahdollisuuksia. Ja vielä loppuun, ennen kuin päästään kohta vielä seuraavaan lyhyen aiheeseen ja asiaan, niin harjoitelkaa, tämä on nyt teille nuorille, harjoitelkaa. Sitten jos teitä johonkin sattuu, avatkaa se suu ja kertokaa. Kertokaa valmentajalle, kertokaa vanhemmille ja sen jälkeen se on sitten kyllä meidän niin kuin aikuisten vastuu, että me osataan ohjata se asia eteenpäin. On niitä, jotka vetää niin sanotusti läpi harmaan kiven. Kyllä minä pelaan tai kyllä minä harjoittelen, vaikka minua sattuu. Se on ihan hieno asia,
mutta järki pitää olla kuitenkin tässä hommassa mukana. Panostakaa siihen omatoimiseen, kropan huoltamiseen. Sitä te ette tule tekemään ikinä liikaa. Mä väitän, että täältä 90% tekee ihan liian vähän. Sillä te tuutte ehkäisemään tiettyjä ongelmia, että teistä ei tulisi välttämättä Pihlajalinnan asiakkaita. Mikä toisaalta on vähän hassu sanoa, mutta näin se menee. Ja nauttikaa siitä, mitä teette. Ja sitten tähän loppuu mainospuhe. Mä olen nyt saanut tai joutunut käyttämään lapsiani Pihlajalinnassa muutaman kerran ja ei ole vielä mun kohdalla 20 vuoteen tullut yhtä joustavaa ja nopeaa palvelua kuin täältä tulee. Et kyllä niin kun, vaikka ei haluaisi käyttää lääkäripalvelua, niin kyllä on pakko sen verran kehua, että he hoitaa asiansa kyllä erinomaisesti. Kiitos. Niin, kuuluuko sinne taakse? Eli tähän loppuu vielä ihan muutama sana vielä siitä, että miten toimia, jos jotain sattuu tai sairastutte. Mä oon tosiaan Lehtosen Maikku ja Pihlajalinnan Koski-klinikan vastuusairaanhoitaja siellä urheilupuolella. Ja meillä on nimetty pyrinnöille omat vastuulääkärit, mutta että varsinkin junnujen kohdalla tietysti saattaa joskus se paras mahdollinen asiantuntija löytyä jopa tämän listan ulkopuolelta. Ja miten toimia, jos sairastutte ja loukkaannutte, niin puhelinsoitto tai sähköposti näihin numeroihin tai sähköpostiosoitteeseen. Ja siinä yhteydessä voi sitten mainita myös sen, että on pyrinnön urheilija. Hansu tulee vielä tähän muutamalla sanalla kertoon tästä loppuillan aktiviteetista. Joo, kiitos kaikille osanottajille ja kiitos. Tämä terveyden edistäminen on joskus pieniä tekoja. Nyt kaikki te, jotka olette täällä sukkasillaan tai sisäkengillä, olette tehneet pienen hyvän teon tuleville, tänne sisään kohta tuleville pyrinnön korispelaajille, että täällä on lattia puhdas ja ei ole loskaa tuotu sisään. Kiitos siitä. Ja sitten näillä sukkasilla on seuraavaksi kiva hipsiä eteenpäin niin, että otatte tuon tuolin kainaloon ja palautatte sen tuommoiseen telineeseen. Saatte itse valita, onko se tuotellinen. Mutta älkää ihan vielä, istukaa ihan hetkeksi. Maikku haluaa sanoa vielä yhden asian ennen kuin päästään reenaamaan. No niin, ja tämä oikeastaan tulee lähinnä sinne vanhemmille vaan muistutuksena, että tosiaan jos arveluttaa se oman junnun vakuutusturva, niin Elisaa voi lähestyä siinä asiassa. Häneltä saattaa löytyä apua sitten siihen liittyen. Okei, ja nyt on varmaan aika illan viimeisille aplodeille. Kiitos teille, hyvät urheilijat. Ja sitten vaan tuoli kainaloon ja menoksi.